Suomessa sattuu vuosittain useita kuolemaan johtaneita työtapaturmia. Näitä onnettomuuksia tutkivat useat eri tahot. Myös me tutkimme osan näistä onnettomuuksista TOT-tutkintamenettelyllä. TOT-tutkinta eli työpaikkaonnettomuuksien tutkinta, se on yksi tapaturmavakuutuskeskuksen perusprosesseista. TOT-tutkinnalla on pitkä historia. Tähän mennessä on tutkittu yli 1000 ihmisen kuolemaan johtanutta työtapaturmaa. Tavoitteena on selvittää onnettomuuteen johtaneita syytekijöitä. Tutkinta on puolueeton, emmekä ota kantaa vastuisiin. Tavoitteemme on tietysti tapaturmista oppiminen sekä niiden ehkäisy. Kun vakava tapaturma sattuu ja me TVK:ssa saadaan tieto siitä, alkaa asiantuntijamme selvittämään tapauksen taustoja ja pyytää viranomaisilta tarvittavat materiaalit. Sitten arvioidaan, täyttääkö onnettomuus TOT-tutkinnan kriteerit. TVK:n hallituksen asettama TOT-johtokunta päättää tutkinnan aloittamisesta. Tutkinnan aluksi TVK:n asiantuntija kokoaa tutkintaryhmän, jolla on riittävästi asiantuntemusta tapaukseen liittyen. Tutkintaryhmä vierailee onnettomuuspaikalla ja tutustuu olosuhteisiin. He haastattelevat tapaukseen liittyvien yritysten henkilöstöä ja selvittävät onnettomuuden syytekijöitä. Tämän jälkeen tutkintaryhmä laatii luonnoksen raportista. Lopuksi TOT-johtokunta päättää raportin julkaisemisesta. Valmis tutkintaraportti julkaistaan netissä. Käy lukemassa lisää TOT-tutkinnasta osoitteessa tvk.fi.